minä ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja joo, siis tässä videossa mä siivoan mun vaatekaapin, koska siis onks teilläkin silleen, että teidän vaatekaappi on ihan sikasotkunen, niin joo, tässä videossa mä siivoan sen. Te ette kyllä varmaan nyt näe sitä. Mietitään sitä, koska se on tosi hyvä, koska se on siis, mutta aivan siis oikein sitä. Niin siis tää on niin kuin näin, se on niin kiva. Joo. Unicorn of Gold. Hän saa oikeesti ihan puhua. Pitäis mennä nimellä ollenkaan. Miksi mä kuulen sanoa sängystä? Mä oikeesti tiedä. Ei, älä pysä. Nyt on vaatetta. Vuokaa vaan katso. Siis tää pitää tehdä video. No ei osaa vaan. Yksin näitä videoita. No. Mä näin kyllä tälleen. Joo. Niin aloitetaan siitä, että mä yhden vaikka kapi. Sitten saatte nähdä kuinka sutkunen se on. Tai sinun kylpisa. Sori, mä ajattelin tää. Ja huomenna on perjantai, pizza perjantai. Kertokaa miten kuka syö pizzaa perjantaisin. Mä se painot kuitenkin. Mä se painot aina. Mitä koko tää on? Koska siis on se. Siksi se on. Kokkaan melkein kuuluu. Joo, se kaksi vaikka. Ja sitten se. No siis niin, kun tää kamera lähestää näin iholla, se on tosi paljon. Nää mahtuu vielä selviä. Siis mä löysin tämmösen. Okei, ette edes näe mua. Sori, että sä törmäsit. Musta nyt. Ette te näe sitä vai? Koska se olisi ollut tosi hyvä, jos te näette sen. Se on siis... No mutta te näette by the way kuitenkin, niin ei se ole mitään väliä. Joo, siis tää on niinku mun äitin tabletti, niin... Jos mä rikon tän niin kiva. Ja... Unicorn of... Mä en osaa oikeesti enää puhua. Et pitäisikö tän nimenomaan olla alempana? Miksi mun huulirasva on tuolla sängyssä? Sitä mä en oikeesti tiedä. Ja siis... Älkää kysykää tätä mun vaatetta. Apua, kamalaa, mä menen katuun. Siis tää on nyt yhteensä tää video. Oh my god. Mä en osaa kuvaa yksin näitä videoita. No. Tää on ihan hyvä nyt tälleen. Joo. Niin aloitetaan siitä, että kun tyhjennetään mun vaatekaappi. Sitten saatte nähdä kuinka sutkunen se on. Tai siis niinku kuinka tyhjä se on. Sori, mä taisin tänään 7. Ja huomenna on perjantai, pizza perjantai. Kertokaa muuten, kuka syö pizzaa aina perjantaisin? Mä syö aina. Siis mä sain nyt, tää kuva mulla hauta, mutta mä sain nyt mun vaatekaapin kokonaan tyhjäksi ja... Tässä on mitä. Joo. Mä tiedän, mistä mä näytän sen. Siis...
pikkusen tätä vaatemäärää. Noi siis on pienet. Tossa olevat on niinku testiin ja tossa on kaikki, mitä mulla niinku on sopivat. Et ihan vähän vaan. Mut nyt ois seuraavaksi sovitus, niin siitä tulee erillinen video. Tai en mä tiedä, onko tää part 2. Koska tää saattaa niin kuin olla vaan jatko-osaa. Mut joo, niin kohta tulee part 2, jossa mä sitten sovitan näitä. Ja sitten tulee vissiin ehkä part 3, jossa mä laitan ne sit tonne ja siivoon sen. Mut joo. Nähdään part 2. Moikka!